No niin, rakkaat ystävät. Tänään on se päivä, se tärkeä päivä. Vuosi on pyörähtänyt ympäri, on kaikenlaista tapahtunut, ollut monenlaista touhua ja puuhaa. Ja jouluvalmistelut on aloitettu hyvissä ajoin. Tänään pakataan rekeen lahjat. Petteri on jo siellä valmistautumassa myöskin ja kohta lähdetään liikkeelle suurelle matkalle tuomaan lahjoja sinulle ja sinulle ja sinulle. Nähdään ulkona kohta. Hei vaan! Viin alla lämmin, kun lunta tuiskuttaa. Nyt liinat on ne kiitää ja valkoinen on maa. Kulkuset, riemuin hetkäilee. Talven valkohiltareen se kilvan leijailee. No sehän meni hyvin! Onko sulla nyt, Jarno, minkälainen olo? How are you feeling now, Jarno? Onko kukaan lapsista nähnyt pukkia, kun pukin pitäisi olla jo täällä lavalla? No, missähän se mahtaisi tulla? Huudetaanko vähän pukkia? Pukki! Santa Claus! Are you here, Santa? Oh. Tätä. No voi tontun hiippalakki sentään! Onpas täällä väkeä, voi! Voi että ja hyvää iltaa kaikille! Hyvää iltaa! Mitä kuuluupi? Onpas, eikö on mahtava homma? On! Kyllä on. On tietenkin. Mikäs päivä tänään on? Aatonaatto! Aatonaattopäivä minä kyllä muistin. Aatonaatto, it is the eve of the Christmas Eve. Ja sehän on vasta tärkeä päivä. Miksi? Miksi aatonaatto on tärkeä päivä? Se on sen takia, että kaikki on tullut tänne. No niin on. Joo, kyllä. Nyt on taas vuosi mennä hipsahtanut tuossa ihan vaan noin vaan. Mutta se oli tämä vuosi ja nyt on sitten joulu tulossa. Huomenna on aatto. Jännittääkö yhtään muun? No jännittää tietenkin. Are you excited about the Christmas? Exciting. Tomorrow is the exciting day. Vähän tuli kiire tonttujen kanssa. Meinas mennä yhden Pekan lahja, joka asuu Liisan kadulla. Niin sillä meinas mennä se lahja Liisalle, joka asuu Pekan kadulla. Mutta mä sanoin tontulle, että kato, tarkka pitää olla. Näin on. On aika viileä. Missä Petteri on? Onko Petteriä näkynyt? Onko Where's Rudolph? Tänne? Have anyone seen Rudolph? So I wish you all a very merry Christmas. Ich wünsche Ihnen alle frohe Weihnachten. Joyeux Noël, Bon Natale, Good Yule, Merry Christmas! Hyvää joulua! Hei hei kaikille! Hei hei! Hei hei pukki! Sanotaan vielä oikein kovaan äänen pukille yhdessä, että hei hei! Hei hei! Let's say goodbye Santa, bye bye! Bye bye! Have a nice journey Santa! Have a nice journey, a safe one! Yeah, bring some souvenirs back when you come. There he goes. But Hyvää joulua! Hyvää joulua!